65 kohde ja Troikka lämminveristeryhmä ajoi matkana 2100 metriä enintään 15 000 euroa tienanneet on ohjelman mukainen. 880 on arvoa 65. Lop femme, fjärde 65 lop. Viiden lähdön nelinnä toto 65 kohteena Troikan starttiin runsaat 100 metriä. Lähtöväksy 4 Aqua Solenoide hyvin liikkeelle hakee johtopaikan ulkoa 7 Last Code, 8 Kallit Rai, välissä on vielä 3 Kallella Kolibri. Vauhdilla mennään ensimmäiseen kaarteeseen, 4 Aqua Solenoide jatkaa kärkipaikalla, 2 Global Offspring tulee johtavana tuntumassa, 3 Kallella Kolibri, kakkosuosikki pääsee puikkaamaan toiseen pariin ulos, 3 ulkona 9 Flying Firefly, jonka ulkopuolelta neljänteen ulos 7 Last Code, johtavaa seuraa 1 Global Online ja avauspuolikas numero 4 Aqua Solenoide, nelossuosikin tahtiin 12,0. Ravakka avaus tähän lähtöön, 3 sisällä 10 South East Governor, ollaan takakaarteessa runsa 1400 metriä matkaa maaliin ja 3 Kallella Kolibri kiertää nyt johtavan rinnalle ja saman tien kyselemään kärkipaikkaa. Ja kärkipaikkahan irtoaa, kun 1300 metriä matkaa maaliin 3 Kallella Kolibri kärkeen. 4 Aqua Solenoide seuraa johtavaa. Kolmannen kierrossa on suosikki 5 Boulard. Se etenee jo kärjen tuntumassa 3 rataa pitkin. Kärjessä jatkaa 3 Kallella Kolibri takana. 4 Aqua Solenoide ja 5 Boulard on kiertänyt nyt johtavan rinnalle. Suosikki 2-3 tuhannen metrin väliajaksi saadaan 15-0. Kova väliaika, toinen puolikas mentiin 17-5 vauhtisesti. Lähdetään viimeiselle kerrokselle, 2 Global Offspring toisessa ulkona, kolmas pari 1 Global Online, 9 Flying Firefly. Sitten sisärataa 10 South East Governorin alana 7 Last Code. Talli 800 metriä matkaa maaliin Last Codein takaa kolmannelle kiriin 11 Spielbergistä seuraamaan kirissä 6 Charmante. Sisärataa viidentenä 8 Kallit Raihi ja viimeisestä ulkoa nostaa toiselle radalle 12 Pension Killer. Kolmas rata on kilvannut myös numero 9 Flying Firefly kärjessä. Jatkaa 3 Kallella Kolibrisen nimiin. Kolmas puolikas 19,0. Viimeiset 500 metriä käynnistyy. 5 Boulard puolittaa johtava rinnalla. 11 Spielberg etenee vahvasti. Kolmatta on jo kärjen rinnalla, kun ollaan takakarteessa runsaat 400 metriä matkaa maaliin. 4 Akossa olen odon johtavan takana pussissa, sillä 5 Boulard vielä kestää. Kädessä pitää kuitenkin hyvää vauhtia. 3 Kallella Kolibria näin alkaa. Kirivellä tauta myös numerolla 4 Aqua Solenoide, kolmatta kiri 11 Spielberg, kärjessä kuitenkin hyvässä vauhdissa 3 Kallella Kolibri, sen takana 4 Aqua Solenoide, mutta seisää otetta johtavasta. 3 Kallella Kolibri loppujen lopuksi karkaa muilta, tekee vakuuttavan hienon esityksen, johtaa selvästi parilla kymmenellä metrillä, sitten 4 Aqua Solenoide sen ohitse 11 Spielberg, se kiri kakkoseksi Aqua Solenoide, 3-1-3 Kallella Kolibri. Viimeinen 513.0. Lähtö 6 esittelyyn tästä hetkestä. Kallella Kolibri oli upeassa kunnossa tuossa syksyllä ja palasi parin kuukauden pikkupaussilta voitokkaasti ja nyt sitten toinen voitto. Mutta Mika Fors, tuo lähtökiihdytys oli tänään hieman jotenkin sekaava. Mitä siellä oikein tapahtui ja missä te oikein menitte siellä rivissä? No ensimmäinen kurvi ajettiin 3. rataa ja sitten vähäksi aikaa toiseen ulos, mutta sitten mä ajattelin, että lähdetään kuitenkin ajaa vaan eteenpäin siitä, että tämä on tosi vahva ja oli tosiaan se hyvä tartti alla. Ja niin kuin tänään nähtiin, niin ei parane katsoa Tamman raameja, täällä on iso sydän. No se on tosi helppo uskoa. Oliko tuossa minkäänlaista yllätystä itsellesi, että paitsi että tuli voitto, mutta näinkin ylivoimainen voitto? No kyllä jos mä olisin tiennyt, että tämä 15 menee tässä kelissä täyden matkan läpi, niin kyllä sen niin kuin arvasi, että noin iso marginaali siihen tulee, mutta se, että eka kierros kuitenkaan ei ollut helppo, niin siihen nähden se vähän yllätti, että Tamma irtos kyllä noinkin vaivatta. Näistä kengityksistä ja kengättömyyksistä on aina jaksetaan jauhaa, mutta nyt oli mitä ilmeisemmin kaikki hokkikenkä joka jalassa. Huomaako sitä yhtään, että nyt kun ei ilman etukenkiä ajettu, että menossa olisi jotain valittamista, ainakaan siltä ei kyllä näyttänyt? No ei ole, että tässä radassa on kuitenkin tosi hyvä pito ja nimenomaan hokkikengällä sen maksimipidon siitä saa, niin kyllä se on vaan niin kuin etu, että on kunnon kengässä hevoset. Niin ja tietysti vieläpä kunnon hevonen, niin se auttaa asiaa. Lämpimät onnittelut. Näin on, kiitos.